Kuulin taas lauseen, minä teen sisäistä työtä en asiakkaille. Mutta onko tuo totta? Saako se olla totta? Kuulun koulukuntaan, joka väittää, että kaiken työn tuloksena pitää olla arvokas asiakaskohtaaminen. Esimerkiksi kun HR valmentaa henkilöstöä, parannetaan tulevia asiakaskohtaamisia. Tai kun kontrolleri tekee raportin, se auttaa myyntiä fokusoimaan oikeisiin asiakastapaamisiin. Asiakkuus on kuin vetoketju, jossa on sarja pieniä asiakaskohtaamisprosesseja. Kaikki prosessimme ovat pätkiä tästä asiakkuusvetoketjusta. Asiakas ei halua maksaa sisäisestä työstä. Moni luulee tekevänsä sisäistä työtä, vaikka valmisteleekin asiakaskohtaamista. Johtopäätös. Tehkää vain sitä työtä, joka tuottaa arvoa asiakaskohtaamiseen.